No niin, huomenta rakkaat ystävät. Tervetuloa uuteen vlogiin pitkästä aikaa. Kello on siis nyt vähän yli 6. Mulla alkaa koulu 8. Niin tässä nyt on herännyt, pesy hampaat, meikkailen. Sitten syön aamupalaa ja lähden. Tänään mulla on tiedossa ensin taitopajaa 8-12. Tai no ei siinä nyt ihan 4 tuntia. Toivottavasti mee. Tai no okei, mitä mä selitän, mulla jää aina nämä mun paikat kesken siellä, mitä me tehdään. Meillä on nyt siis edelleen vielä sitä kariologiaa, mitä te ootte nähnyt jollain maadella varmasti. Joo, niin siellä tehdään tänään mod-kaviteetti, eli mesiaalinen, oklusaalinen, distaalinen. Eli tosi iso semmonen molaari hampaan paikka. Ja täytetään se jollain erikoisella muovilla, mitä me ei olla käytetty vielä, bulkkimuovilla. Ja sitten meillä on muutama luento. Niin suht pitkä koulupäivä, niin teillä on aika paljon katsottavaa toivottavasti siellä. Jos mua ei hajota ihan hirveesti se työ ja mä en oo ihan kettuuntuneena siellä, niin mä koitan yrittää kuolla teille. Koska siis tuo taitopaja on oikeesti aika henkiä raastavaa, kun se on tosi vaikeeta, koska et sä mitenkään voi heti omata hammaslääkärin käden täytää, kun sä aloitat koulun, niin se on kyllä haastavaa, kun se on niin tarkkaa pientä työtä ja yhdenkin millin kymmenesosan liikeväärää suuntaan voi pilata sen sun koko kaviteetin tai paikan. Mutta harjoitus tekee mestarin, eikös niin? Oh, miksi mulla tulee aina kiire? Mä syön aamupalaksi tämmöstä chia puddingi, minkä mä oon tehnyt illaksi tonne. Jähmettymään tonne jääkaappiin. Mä laitan siihen raijuustoa, rekaistjogurttia ja panskuu ja vähän pähkinöitä. Ja sitten tietenkin juon kahvia. Mä innostuin tekemään tätä joskus viime syksynä ehkä, kun toi Jonna Leppänen, eli Jonna Maista blokkaaja, jakoi tän ohjeen sen blogissa. Elikkä tänne tulee 3 ruokalusikallista chian siemeniä ja sitten noin desinestettä. Mä oon käyttänyt kauramaitoa. Joskus sen laittaa illalla jähmettyä vaan tonne, niin siitä tulee kunnon tällaista möniä. Ei näytä ehkä kauhean hyvältä ja mä en tiedä saako onko chia siemenillä joku syöntirajoitus, mut ja mä täytyy ihan joka aamu aamupalaksi syömään silloin tällöin ja en ole kokenut mitään huoneen sivuvaikutuksia, joten sillä mennään. Ja kun se huomaa, että mulla on aamuisin myös aina kiire, niin se, että aamupala on suht valmiina tuolla, niin on aika hyvä. Mä en ymmärrä, miten mä oon joskus kerennyt aamuisin keittelee puurot ja kaikki. Koska nykyään mä herään aina just silleen, että mä kerkeen vaan tehdä nää mun pakolliset jutut ja sit mulla onkin jo kiire. Ehkä mulla on koulu silloin myöhemmin. Mut yhdessä vaiheessa mä kyllä myös kävin hirveästi aina aamuisin treenaamassa, mut nykyään haluan nukkua. Ja kello on 6.45, eli mulla on 10 minuuttia aikaa. Ylitin itseni, en olisi uskonut, että kerkeen. Mä oon maailman pahin tarkoittaja. Mulla oli herätys 5.30. Nousin sängystä 6.10. Mä en tiedä, miksi mä teen näin. Tai miksi mä ylipäätään laitan sen herätyksen niin aikaiseksi, että mulla on varaa oikeasti torkuttaa 40 minuuttia. Mutta teemme tämmöisen, mutta tämmöiseen vähän isompaan hampaaseen. Eli tästä porataan kaikki pois. Piu, piu, piu ja sitten täytellään. Oletko joku ihmisiä, kun sulla on hanskoja edes?
Mä jätän tän tähän, niin voidaan katsoa. Tässä on semmonen normipora, millä mennään kiilteistä läpi hampaassa. Ja toinen pora on tämmönen pyöreän näköinen. Tän nimi on ruusupora. Ja tällä mennään sitten sieltä hampaan sisältä siitä denttiinistä, eli hammasluu. Ei. Mikä on denttiinin suomenkielinen nimi? Onko se hammasluu? No, kiilteen alla siitä pehmeämmästä, niin mennään tällä. Täällä on potilaamme Kalle. Okei, kiitos Anni auttaa mua. Ne on tarkoitettu, se on tommonen kolmion mallinen se pää, niin ne on tarkoitettu siihen, että siihen... Mä näytän idiootin. Se tutkoksessa tämmönen niinku epätoinen. Tänne voisi olla jopa ihan mukava asettelu. Mennä. Tänne 36. Noinko nopsaa sait kaiken paikalle? Joo. Siis tämän edellisen modin vielä. Joo, onko sulla pinnoite siinä? Oh. Kun mä oon tässä kuvassa, mä oon sun vieressä, niin mä oon silleen niinku jättiläisen. Ei sun naama ei näy. Mä meen tee auki. Ei, mä olin Benetolla eilä. Voi jumankekka. Olen porannut kaviteettia nyt. Oh my god, melkein Anni, onko tässä ollut tää kestänyt nyt 2 tuntia? Joo. Olen porannut mun kaviteettia 2 tuntia. Mutta eka 1,5 tuntia mä luettu. Niin, eli 1,5 tuntia. Nyt mä näytän mun matriisin ja sit mä alan täyttää sitä niillä paikka-aineilla. Nyt meillä on matriisi. Etsaamme hampaan ja laitamme sinne kolmivaiheisen sidostuksen, että se paikka-aine pysyy siellä. Niin tässä nyt vähän aikaa läträillään näiden kanssa. No niin, 2 tunnin jälkeen, emme ole vaan, ei 2 tunnin, herranjumala, 4 tunnin jälkeen, emme ole valmiita. Me saatiin laitettua muovit ja nää, mut se pitää sit vielä viimeistellä semmosella otokerralla, eli oma, onko se vaan omatoiminen? Opetuskerta, tuokio, omatoiminen opetushetki, omatoiminen opiskelu, niin semmosella kerralla tehdään se sitten loppuun. Ja mulla jää kyllä melkeinpä aina ne jutut kesken. Mä oon niin hidas vielä. Mutta luotto on kova, että tästä vielä parantuu. Mutta kello on nyt siis 16. Tosi kova nälkä, niin mennään syömään. Mä olisin halunnut kylmäsavu kirjolohi salaattia. Mut koska meillä meni raitapäis niin myöhään, niin on loppu. Noin patattipihvit näyttää hyvältä. Ai patattipihvejä? Joo. Okei. Hirveän uusi. No, lähtee aina pulloon. Sakke otti pannaria ja pullaa. Munkin tekis mieli. Onks sulla Sakke fitness tammikuu? On. On ihan selkeesti. Moi, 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 moi,
Mihinkäs mä mahtuisin? Jään tänne. Oi Lanni, leveä. Mihin mä laitan mun jalat tossa? Saatteko te valmiiks noin? Ei, pitää ilmeistellä. Mä sain muotoiltua ihan sikasypän siitä siinä muovivaiheessa. Mä olin silleen, että nyt vähän on ylimäärin tuolla saunois, että mä otan joku sametti päärynän. Ja sit siitä tuli semmonen... Tää on kyllä yksi työmaa. No niin, luento loppuun. Me tultiin nyt Anninkaan tähän meidän koulunsaalille. Mähän käyn yleensä siis Elixiassa, mutta mulla on myös tänne koulunsaalille kortti, koska se on niin edullinen. Niin me tultiin tekemään tänne nyt tämmönen pikainen hikirääkki. Mä koitan kuvaa teille jotain pätkiä, mitä mä saan kuvattua sille, ettei oo muita ihmisiä näköisellä. Okei, me tehtiin alkulämpäksi vähän semmoista juoksutreeniä, juostiin aina minuutti suhteus, ja sitten meillä oli minuutti lepoa ja tehtiin sitä 10 minuuttia, sitten tehtiin vähän boksihyppyjä, ja sitten mä löysin Elixian Instagramista aika kivan treenin. Elikkä tässä tulee tommosia lankkuja, hyppyjä, purbeita, vatsoja, ja ties mitä, me tehtiin nyt jo yksi kierros, se voi sanoa, että on aika rankka. Tässä olisi 4, mutta katsotaan monta me tehdään. No 4. Ainakin 2, ehkä 3 ja tavoitteena 4. Mutta nyt voisi jatkaa. Tehtiin tohon loppuun vielä blogilateksen yksi semmoinen vatsatreeni, mikä oli ihan sikarankka. Mä en siis ikinä jaksa tehdä sitä loppuun asti, koska se on ihan hullu. Ja jaksettiin myös tehdä 4 kierrosta sitä kiertoharjoittelua. Voin ehdottomasti suositella sitä. Nyt kello on vasta vähän yli 4. Ihan crazy, mä en ikinä ole päässyt näin aikaisin niin kuin kotiin päin. Niin mä ajattelin mennä kirjastoon nyt vielä hetkeksi lukemaan endoo, eli juurihoitoasioita. Ja sitten illaksi mä menen vielä kotiin, mun pitää vähän pestä pyykkiä ja tällaista. No niin, multa loppui akku siellä kirjastossa, mutta no, mä vaan luin siellä nyt, että missä on mitään. Kello on nyt ihan just 7 ja 8 on saunavuoro taloyhtiön saunassa, niin tässä on nyt noin tunti aikaa vähän puuhalla ja laittaa tavarat paikalle ja sitten laittaa näitä pyykkejä, mistä mä ehkä puhun aiemmin päivällä. Mä oon tykännyt katsoa tuon Tentsban videoita, missä se siivoilee tai järjestelee paikkoja. Niin mä ajattelin, että mä kuvaan teille, kun mä laitan noita pyykkejä. Voisi skippaa tän, jos ei kiinnosta. Mutta mun mielestä sitä jotenkin tosi rentouttavaa katsella, kun joku siivoo tai järjestelee tai näin. Voi olla myös, että koska mä oon vaan järjestelyfriikki, niin se kiinnostaa mua sen takia. Mutta jos jotain muutakin kiinnostaa nyt, niin saatte nauttia siitä. Sairausnälkä, mähän on tehnyt treenin ja vaikka mitä tässä välissä, niin mä ajattelin kokeilla tehdä uunimunakasta, minkä mä sain vinkin sieltä mun kaverilta Janinalta. Elikkä mä aion nyt laittaa tähän tietenkin itse näitä munia. Mä laitan 4 kappaletta, sit vähän kaurakermaa, mikä on sinänsä hölmöä, koska mä kuitenkin käytän juustoa, eli fetajuustoa. Tää oli joku herbs ja spice makunen. Ja sit mä ajattelin pilkkoa sinne vielä kirsikkatomaatteja ja sitten tietenkin suolaa ja
pippuria. Tää on 200 asteessa noin 15-20 minuuttia. Tai noin about sen verran, että se hyytyy siellä. Niin kokeillaan, tuleeko tästä hyvää. Mä ajattelin, että tää voisi olla hyvä eväs myös esimerkiksi niin kuin just silleen treenin jälkeen pikaisesti jotain syötävää tai jos on käynyt aamutreenillä, niin sit sen jälkeen. Koska Janinalla oli tätä eilen eväänä salilla boksissa ihan vaan kylmänä siivuja. Ja se oli ihan hulun hyvää. Se kuulostaa ällöltä, saattaa ajatuksena vaikuttaa vähän ällöltä syödä kylmän munakasta, mutta se oli tosi hyvää, joten se on nyt mun plääni. Katsotaan miten tästä tulee, koska mä en ole mikään kummonen kokki, mutta come on munakas. Ehkä mä nyt laitan, kun ei tarvi edes paistaa ite, vaan se menee tonne uuniin. Mä en ihan laita kaikkea tästä kaurakermasta, että mä en muista yhtään paljon, niin sano mulle, että se laittaa tätä, mutta laitetaan vapaavalintainen loraus. Okei, tää onkin näin tujuu. Olisikohan tätä pitänyt sekoittaa? Mä laitan noin puolet. Mä katson tällä hetkellä tästä Elossa-sarjasta, tai mikä tää on, Elossa 24H, niin tästä on tullut uusia jaksoja, niin mä oon kattonut nyt niitä. Tässä tosi hyvä sarjasuositus semmoisille, keitä kiinnostaa jotkut lääketieteelliset jutut. Tässä on tosi mielenkiintoisia tapauksia. No niin, nyt mä pääsen maistamaan mun luomusta. Mulla ei ole mitään hajua, onko tässä tarpeeksi mausteita tai mitään. No suola voisi olla enemmän, mutta se nyt on ehkä ihan hyvä, että sitä ei ole liikaa, koska eihän se kauhean terveellistä ole. Mutta on kyllä hyvää. Veikkaa, että tämä kaurakerma oli aika hyvä veto, että tämä ei maistu liikaa kananmunalta, koska mä en ole mikään megasuuri kananmunan fani, mutta tässä tämä maistuu just sopivasti. Mä ajattelin ottaa tätä huomenna evääksi, kun mä meen aamulla bodycombattiin ja se alkaa 7:00, eli mä kotona varmaan vaan puen vaatteet päällä lähen ja sit vasta treenin jälkeen syön ja laittaudun ja tälleen jatkan sit kouluun, niin katsotaan miten se sitten toimii tommosena mukaan otettavana aamupalana. Mutta nyt mä syön tän, katon vähän vielä tota sarjaa ja sitten on saunan vuoro, ihanaa. No niin, mä tulin just saunasta ja nyt on mun hampaiden hoidon räntin aika. Meillä on alkanut nyt syksyllä tulemaan omia potilaita, mikä on ollut ihan super jännittävää. Meillä on ollut pääasiassa 8-luokkalaisten tarkastuksia, eli ei mitään isoja toimenpiteitä olla vielä tehty. Mutta se kuitenkin, mitä mä oon saanut selville, niin on sellainen, että hyvin harva puhdistaa hammasväleään. Ja nyt mä kysyn sulta, kun sä peset hampaat, toivottavasti peset hampaat, niin siinä yhteydessä käytätkö hammaslankaa tai jotain tämmöstä, koska yllättävän harva oikeasti käyttää. Ja mä olin ehkä vähän shokissa siitä, mutta toisaalta voi olla, että mä oon itse ollut siitä niin tietoinen aina, koska mun äiti on ollut hammashoitaja, niin mä oon pienestä asti pitänyt hyvää huolta mun hampaista hänen avustuksella. Ja nyt sit totta kai, kun mä oon tuolla koulussa, niin se kiinnostaa mua, niin mä käytän aina tämmösiä hammaslankaimia. Nää on musta paljon helpompia kuin semmoinen normihammaslanka. Niin tästä päästään siihen, että tää on ihan äärimmäisen tärkeää ja tämän pitäisi kuulua ihan rutiinina siihen, että sä pesät hampaat ja sä käyt myös sun hammasvälit läpi. Ja tää on vaikeaa, koska mä en tiedä, että miten mä saisin ihmiset motivoitumaan käyttää sitä, koska mä tiedän kyllä, että se on vähän rasittavaa. Tai että kun ylipäätään, jos sä oot illalla jo väsynyt ja sä oot sille, pitäisi mennä peseen vielä hampaat, niin sen lisäksi, että sä alat jynssäämään vielä niitä sun hammasvälejä, niin ajatus voi olla vähän semmonen, en mä jaksa, että ei se nyt ole niin tärkeetä. Mutta mä suosittelen sua, että sä kokeilisit edes kerran sitä hammaslankaa ja näkisit, miten paljon kakkaa sieltä sun hammasväleistä todennäköisesti tulee. Ja se lihan määrä sitten motivoi sua, että okei, ehkä mun kannattaa tehdä tää useammin. Koska mulla itselläni ainakin on se. Tietenkään mäkään en joka päivä jaksa käyttää tätä. Mutta muutamia kertoja viikossa, niin silloinkin jo mä huomaan, että jos mä en ole vaikka kahtena edellisenä päivänä tai yhtenä edellisenä päivänä käyttänyt tätä, niin sit sieltä tulee sitä plakkia, ja sitten mä vaan silleen, hyvä, että käytinpä sitä taas. Ja vielä semmonen vinkki, että haistakaa sitä lankaa. Se haisee ihan hirveeltä. Niin toivottavasti se motivoisi teitä käyttämään sitä, koska hammashairalahen et pääse mitenkään sinne kahden hampaan väliin, niin sen takia tää on se väline. Ja sinne sit pakkautuu tosi paljon sitä plakkeja, ja se on myös yleinen paikka, mihin sitä alkaa tulla niitä reikiä, eli just sinne kahden hampaan väliin. Ja se on myös erittäin vaikea paikata mun mielestä, mitä mä oon nyt kerran harjoitella. Niin se tulee olemaan se yleisin, mitä joudutaan paikkaamaan. Ja ne on vaikeita, joten auttakaa mua ja älkää hommatko sinne reikiä. Jos joku ei tiedä, miten tätä käytetään, niin tää pitäisi siis saada, kun sulla on kaksi hammasta näin, niin
mitenhän mä näyttäisin? No sulla on kaksi hammasta, tässä on nyt yksi ja tässä on yksi. Se menee sinne väliin, niin sulhan on tämän hampaan puolella ientasku, mihin sun pitää päästä, ja myös tämän hampaan puolella. Eli yhdessä hammasvälissä sulla on kaksi paikkaa, missä sun pitää käydä. Ja tätä hammaslankaa pitäisi liikuttaa siellä tässä näin pitkittäin, mutta myös sit tässä pystysuunnassa, eli vähän niin kuin, että nostat sieltä hampaan pintaa vasten sitä plakkia. Ja tää kuuluisi mun mielestä tehdä ennen hampaiden pesua, että sä tälleen nostat sen kaiken plakin sieltä pois ja sit sen jälkeen peset vielä hampaat kaikista mieluiten sähköhammasharjalla, niin sitten sä saat oikein puhtaat hampaat. Toivottavasti tämä räntti nyt motivoi teitä ja te ehkä ees hankitte tämmösiä hammaslankaimia, nää on ihan superkäteviä, tai sitten teillä on hammaslankaa kotona ja te käytätte sitä, koska tässä menee oikeasti ehkä 30 sekkaa, kun sä käyt kaikki välit läpi. Ja se vielä, että tosiaan kaikki hammasvälit pitää käydä tällä. Mun yksi kaveri oli vähän aikaista hammaslääkärissä ja sanoi, että Roosa, mä sain näitä, että miten näitä oikein käytettiin ikään ja käytänkö me kaikki välit läpi ja näin. Ja mä oon silleen, joo, totta kai sä käyt kaikki hammasvälit, että miksi sä kävisit vaan muutaman. Että mä ymmärrän kyllä, että sinne takahampaiden väliin on vaikea päästä, kun on siellä niin syvällä, mutta siellä on myös kaikista eniten sitä plakkia todennäköisesti, joten muistakaa käydä kaikki välit läpi. Ja tää toimii siis vaan silleen, että sä laitat tän tänne näin ja puret periaatteessa hampaita yhteen silleen, että se napsahtaa sinne väliin. Se on mun mielestä helpoin tapa kuin silleen, että sä yrittäisit vaan nitkuttaa sitä sinne. Ja sellainen juttu vielä, että jos sä et oo käyttänyt hammaslankaa oikeastaan ikinä, niin todennäköisesti kun sä alat käyttää tuota hammaslankaa, niin sun ikenistä vuotaa verta. Ja se on merkki siitä, että siellä on iontulehdus käynnissä, mutta ei kannata säikähtää siitä, vaikka sitä verta saattaakin tulla aika paljon. Mutta kun sä esimerkiksi noin viikon, kaksi jaksat ahkerasti langata niitä aina hampaiden pesuyhteydessä, niin se tulehdus paranee oikeasti tosi äkkiä ja sit sä huomaat, että sulle ei tulekaan enää mistään välistä verta ollenkaan. Et mulla ainakin se toimii just motivaattorina, että jos mä huomaan, että okei, nyt muutamasta paikasta tuli vähän verta, että nyt pitää tästä tsemppaa ja vähän ahkerammin langata ja sit menee muutama päivä ja sit sitä verta ei enää tulekaan, niin mä tiedän, että kaikki on kunnossa. Ja sit vielä yksi vinkki tuli mieleen, mitä mä luulen, että moni saattaa syyllistyä siihen, että kun sä pesät hampaita, katot sä itseäsi peilistä vai selaat sä puhelinta samalla? Koska mä luulen, että aika moni saattaa syyllistyä siihen, että selaa puhelinta, niin mä suosittelen, että jätät sen puhelimen vessan ulkopuolelle, kun tuut pesee sun hampaita ja hoitaa niitä muutenkin ja katot oikeesti peilistä sitä, kun sä peset, koska sä saatat helposti hypätä jotenkin hampaiden yli, sä et pysty keskittyä siihen, että sä käyt joka pinnalla ja käännät harjaa oikein ja näin, joten kannattaa katsoa peilistä. Näin. Toivottavasti edes joku tästä nyt motivoitui edes kerran elämässään käyttämään hammaslankaa tai edes kerran viikossa. Ja jos sanoin jonkun faktan väärin, niin joku, joka tietää paremmin, niin saa ehdottomasti korjata tuolla kommenteissa, koska mäkin olen opiskelija ja mä en todellakaan tiedä kaikkea, mutta sen mä tiedän, että ihmisten pitäisi käyttää näitä enemmän. Toivottavasti tämä ei nyt ollut ihan tosi turha höpinä ja toivottavasti kauhean moni ei vaan skipannut lopettanut tätä videoa tässä vaiheessa, mutta mä oon jo pitkään miettinyt, että mä haluan puhua tästä aiheesta mun videolla, koska se on vaivannut mua, kun mä oon nähnyt just, että niin harva käyttää hammaslankaa ja että miten ihan yksinkertaisista jutuista saattaa olla puutetta tiedoissa, kun pesee hampaita, niin ehkä joku sai näistä jotain vinkkejä. Mutta nyt mä alan käyttää tuota hammaslankaa ja pesen mun hampaita ja menen nukkumaan. Niin, tää video oli tässä. Kiitos tosi paljon, jos jaksat katsoa tän tänne loppuun asti. Musta tuntuu, että tästä tuli aika pitkä. Muista tilata mun kanava, tykätä ja jättää kommenttia, niin me nähdään sitten taas pian uuden videon parissa. Moikka!